Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Tällä kertaa haastatellaan tulevan Kalevala Kullervon tarina elokuvan tekijöitä. Haastateltavana elokuvan ohjaaja Antti J. Jokinen sekä pääosan näyttelijät Elias Salonen ja Eero Aho. Herrojen kanssa juteltiin tietenkin elokuvan tekemisestä, miten tuttu Kalevala oli heille entuudestaan tai miten näyttelijät valikoitui rooleihinsa. Juttua oli myös muun muassa lavastuksista ja miakkojen ja muun rekvisiitan tekemisestä ja siitä, että tämmöinen ison luokan fantasia-elokuva meiltä täällä Suomessa tehdään. Tai no, mytologinen ehkä ennemminkin. Juteltiin myös totta kai tämmöisiä tuttuja Leffahullu-kysymyksiä, eli meikäläinen kyseli, että mitä leffoja herrat oli viimeksi nähneet, tai ehtivätkö he leffoja ylipäätään katselemaan. Ja ennen kuin mennään haastattelujen pariin, niin totta kai täytyy mainita, että hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos tykkäät tästä. Pistä kanava tilaukseen, muistutukset kellosta päälle näet aina, koska tulee uutta sisältöä. Ja jos haluat tukea muutoin Leffahullu-kanavaa, niin YouTuben puolelta voi liittyä kanavan jäseneksi. Kanavan jäsenet näkee aina videoita ennakkoon, ja sen lisäksi he saavat nimensä johonkin videoon ja auttavat tukemaan kanavaa. Jäsenyys on joko euron kuukaudessa tai 3 euroa kuukaudessa. Kiitos kaikille kanavan tilanneille. Sen lisäksi täytyy mainita, että jos ostaa kulttileffoja, niin kulttileffakaupasta voi käydä ostamassa itselleen kulttileffoja. Sillä kun käyttää koodia Leffahullu, saa 10% alennusta, ja sieltä voi löytyä kaikennäköistä legendaarista kulttikamaa, joita sitten myös aina silloin tällöin kanavalla käsittelyssä, joten kannattaa käydä katsomassa, mitä kaikkea sieltä löytyy. Mutta sen pidemmittä puheitta mennään haastattelujen pariin. Antti J. Jokinen, Kalevala Kullervon tarina. Mistä lähti idea tehdä Kalevalasta elokuvaa? No, oikeastaan niin se idea lähti silleen, että teki mieli tehdä elokuva Kullervosta. Tämä Kalevala tietysti tuli siihen vähän niin kuin kylkiäisenä, että tämä on semmoinen tarina, tämä Kullervon tarina, että kun se on elokuvalle aika hyvä, kun siinä on niin kuin selkeä alku, keskikohta ja loppu, se on niin kuin yksi selkeimmistä tarinoista sieltä, mutta että samalla niin kuin tämä maailma kiinnosti mua tietysti, tämä 1100-luku, ja mä oikeastaan sitten niin kuin löysin vähän siihen Jorma Tommilan kanssa ajatuksen siitä, että tehtäisiin niin kuin ikään kuin Lönnruutti, kun on kiertänyt ja kuullut näitä tarinoita, ja niin, että ikään kuin olisi ollut tämmöinen oikea poika, kuin Kullervo, ja tämmöinen suvun tarina, missä on veljesriidat ja muuta, niin se oli semmoinen, mikä kiehtoi mua jo niin kuin 15 vuotta sitten. Mä ensimmäisen kerran tähän tartuin, ja silloin sitä ei saatu rahoitettua, joten ei menty eteenpäin, koska mä olin aika tarkka siitä, että mä halusin, että sit kun tehdään, niin pitää olla semmoista resurssit, että se voi tehdä kunnolla, voidaan rakentaa lavasteet ja vaatteet ja muut. 1100-luku on tietysti semmoinen, ei löydy mitään rekvisiittaa eikä muuta valmiina. Ja sitten tietysti että ajatuksena oli se, että kun kansallisepoksesta tehdään, niin kyllä se Kalevalakin täytyy siihen niin kuin ottaa nimen mukaan, että kyllä tämä niin kuin maailmana on niin kuin saanut niin ison inspiraation sieltä, että viime kädessä on kuitenkin aika pitkälle mun mielikuvituksestani, että mä oon ottanut iso inspiraation Kalevalasta. Se on hyvä kirja siinä, että se herättää niin kuin valtavasti niin kuin tulkintoja ja mahdollisuuksia. Joo. No sä sanoit, että 15 vuotta sitten, niin oliko silloin jo niin kuin ensimmäinen käsikirjoitus, onko se sieltä lähtenyt? Niin kuin siis silloin 15 vuotta sitten oli jo käsikirjoitus, mä jopa roolitinkin leffan jo, me oltiin katsoa kuvauspaikkoja, mutta silloin me ei saatu rahaa kasaan, että tässä on tapahtunut niin kuin semmoinen kiinnostava muutos oli se, no ensinnäkin mulla on mun elokuvat on mennyt aika hyvin, että kaikki on ollut siinä 180 250 000 katsojan, eli tietysti sitten rahoittajat lukee niitä lukuja ja katsoo, että uskaltaako tuolle jätkällä antaa rahaa. Ja sitten toinen asia, mikä on ihan tosi mielenkiintoista, on se, että tämä streaming-palvelut on tehnyt suomenkieliselle elokuvalle ison palveluksen, eli nyt katsojat on vähän niin kuin totutettu ulkomaillakin siihen, että katsotaan muun kielisiä elokuvia kuin englanninkielisiä, että me saatiin ulkomaalaisrahoitusta selkeästi enemmän kuin mä oon koskaan saanut.
siihen tietysti vaikutti myös se, että Tolkien on ollut niin aktiivinen tässä Kalevala suhteessa. Tolkien kirjoitti myös Oxfordissa opiskeluaikoina myös tämän Kullervon tarina, joka julkaistiin 2017. Että tässä oli semmoisia niin kuin elementtejä, ja silloin aikaisemmin oli jo kaikkea, nyt kässäri kyllä laitettiin ihan kokonaan uuteen, kirjoitettiin uudestaan, mutta silloin oli kyllä kaikki niin kuin palikat kohdallaan, mutta se ei silloin lähtenyt. Että hyvä, että saatiin, tämä oli silleen harvinainen hanke, että tämä oli itse asiassa niin kuin rahoituksellisesti melkein yksi helpoimmista, mitä mulla on koskaan ollut. Että tähän rahat löytyi, niin kuin, ei ne koskaan helposti löydy, mutta sanotaanko, niin kuin, että nopeasti löytyi semmoisia tahoja, myös Pohjois-Karjalan osuuskauppa ja Pompa Hotellit ja sitten Visit Finlandia ja tällaiset tahot löytyi, jotka oli sitä mieltä, että tällainen pitää tehdä. Joo. No miten sitten tässä on tämmöinen ajanjakso elokuvassa 1100-luku, niin miten sitten tämä kaikki lavastaminen esimerkiksi ja niin. Alusta asti kaikki? Joo, että me ollaan rakennettu tosissaan, niin unta me ollaan rakennettu 138 neliöinen, me ollaan Väinämöisen taloa rakennettu, Ilmarisen paja, Ilmarisen talo ja kaikki on rakennettu. Ja sitten ne on tehty vielä, kirvesmiehet on tehnyt niin kuin käsin kirveillä, että tietysti jossain, jos joku sauma oli tai joku tällainen, että ne jää sinne matkailuun varten Pompa hotellialueelle, niin, niin että me ollaan kaikki rakennettu, rekvisiitat, kaikki on tehty, että silleen niin kuin, että elokuvasta voisi olla ihan mitä mieltä haluaa, mutta tämä on ainakin tehty niin kuin tosi huolella, että jokainen niin kuin yksityiskohta on tehty ja sitten tietysti meille todella paljon, mä käytin rahaa myös siihen, että me ollaan kuvattu ikimetsissä, eli me ollaan menty semmoisiin lokaatioihin kuin ikään kuin 1100-luvulla, miltä metsä on näyttänyt ja se osoittautui yllättävän haastavaksi, että niitä on kuitenkin vähän, että alle 3% enää Suomessa. Että lentokoneessa kun katselee, niin miettii, että kyllä tätä metsää riittää, mutta kaikki on teollista metsää. Et me käveltiin aamulla, eka ajettiin autolla tunti puolitoista ja sitten käveltiin tunti pitkospuita tai noita polkuja pitkin, että päästiin kuvauspaikalle, mutta katsoja voi olla sitten sitä mieltä haluaa, mutta kyllä me ainakin todella paljon panostettiin siihen, että pystyttiin näyttämään myös Suomeen niin kuin vähän erilaiset. Että kyllä tuommoisessa ikimetsässä niin se elämä oli aikamoista rämpimistä, että se on niin kuin yritetty tuoda tähän vähän niin kuin kohotettuna, että se luonto on yksi niin kuin melkein niin kuin hahmo tässä elokuvassa. Joo, ja siis sen nimenomaan näkee, se on todella hienon näköistä ja todella niin kuin se kuvaus on jo henkeä salpaava ja vie kyllä mukanaan heti. Niin kiva kuulla, tosi kiva kuulla. Joo, että sitä satsatte, mulla oli niinku yksi sellainen teema tässä oli myöskin tämä kalevalainen luontosuhde, että silloin elettiin niinku tiiviisti luonnon kanssa ja uskottiin siihen, että luonnon kanssa pitää olla tasapainossa ja mä halusin tuoda sitä siihen ja tosissaan meillä oli vielä eläinkuvausryhmä erikseen, että meillä oli ryhmä, joka kuvasi siinä muutamia eläviä susia ja hirviä ja tällaisia näkyy, ne kävi kuvaamassa niitä niinku vielä niinku second unittina ja sitten meillä oli ihan noin luontokuva, sitten se sama ryhmä tekisi myös ihan erillisiä luontokuvauksia meille. Mutta sitten me oltiin myös itse siellä paikan päällä, että tässä ei tosissaan teollista metsää ole ollenkaan. Ja se oli hyvin itse asiassa, kun sanoit, elokuvassa mietinkin, että ei näytä sellaiselta perus Hollywoodin feikkisudelta, mitä siellä menee, vaan se oli ihan oikeasti ja sitä kohtausta varten kuvattu. Mun mielestä useasti, jos käytetään valmiit luontomateriaalit elokuvassa, ne näyttää aina vähän irrallisilta, että ne ei niinku kuulu siihen. Et nyt me kuvattiin kaikki, että ne ikään kuin on siellä kohtauksen sisällä ja ne on kuvattu sitä varten. Joo, kyllä. Ja mun mielestä se toimi niinku todella hyvin. Hyvä, eikä tullut sitä semmoista Hollywoodin isot leffat tapellaan susien kanssa tai jotain, ja sitten näet, että se on joko tehty tietokoneelta tai että se on koira. Niin tässä tuli niin se fiilis sellainen, että on. Et se oli toinen, mikä mulla oli, että tässä ei ole tietokonetta käytetty oikeastaan missään muissa kohtauksissa kuin taistelukohtauksissa, kun tietysti jossain tietyissä kohtauksissa niin ei ole pystytty käyttämään noita stunttimiekkoja, että me ollaan niin kuin teriä jouduttu tekemään, mutta muuten tässä ei ole VFX:ää käytetty juuri ollenkaan. Joo. No miten sitten, onko tämä semmoinen, että tiedetään fanikunta, esimerkiksi Taru Sormusten herrasta on semmoinen iso ja legendaarinen, että niitä miakkoja on, niin pystytäänkö hetken päästä ostamaan sitten jo Kullervon miakkaa tuolta jostain? Ja no se kävi kyllä mielessä, mutta katsotaan nyt, miten tämä eka leffa menee. Se on aika kallis lysti, että jos tämä menee tosi hyvin, niin sitten ehkä seuraavassa leffassa niin niitä voisi jo myydäkin. Kyllä se on ihan kiinnostavaa. Ja siihen aikaan myös puukot ja kirveet ja kaikki ne oli kyllä todella niin kuin hienon näköisiä.
Suomi on niin pieni markkina-alue, että toi miekanmyynti on vähän niin kuin siihen löydetty, että Kalevala kalja tulee kylläkin. No niin, se on se kuluttajaryhmä, täytyy miettiä markkina, niin sille löytyy Suomen markkinakoosta. Joo, varmasti. Tämä on itse just sellainen iso elokuvafani ja just tämä tämmöinen sormustehdä ja nää, niin saattaako tuotakin joku miakka löytyä, niin heti tuli mieleen, tässä oli tyylikkään näköisiä miakkoja meinaa. Joo, kiitos, joo. Ne on kaikki suunniteltu ja tehty tähän. Että. Joo. Oliko se itse niin ollut suunnittelussa? On ollut, että mä suunnittelin aika paljon, että mä rakennuksiakin suunnittelin tosi pitkälle. Sitten Antti Nikkinen, mulla on ollut aina semmoinen niin kuin, jotenkin semmoinen, että mä rakastan sitä suunnittelua. Ei niin kuin Hitchcockilla, joka Hitchcock sanoi, että kuvaaminen on jo tylsää. Mä rakastan sitä kuvaamistakin, että mä en kosta niin, mutta se suunnittelu on niin kuin tosi kiva. Että mulla on ollut tämä sama työryhmä niin kuin 15 vuotta jo, niin se on aina silleen, että mä ikään kuin suunnittelen niin kuin kaiken, ja sitten ne tulee ja tekee siitä mun suunnitelmasta paremman. Et mulla on ollut sekä kuvaajien kanssa puvustuksessa ja kaikessa, että mutta se on niin kuin ikään kuin se, mitä mä oon kuullut mun työryhmältä, se niin kuin vähän helpottaa sitä, että ei lähdetä niin kuin ihan brainstormaamaan, että kaikki on mahdollista, vaan mä oon jotenkin leikillisesti sanonut, että se on vähän niin kuin semmoinen kumilangasta tehty neliö, että reunoja niin saa niin kuin venytellä ja ylöspäin pystyy menemään ja on toivottavaa, että eihän mä ole mikään lavastaja enkä niin kuin kuvaajakaan, että kyllä niin kuin ne on aina tuonut sen, mutta se ikään kuin sen dialogi on niin kuin helpompaa silloin, jos ohjaajalla on selkeä visio ja tämä on se, miltä se näyttää ja sitten tässä on niin kuin myöskin tehty, niin kuin, että mä teen värikartat, että seinät, vaatteet, kaikki on niin kuin värikartassa, että ikään kuin siellä ei mikään pitäisi pompata, niin kuin, että toi ei nyt enää kuulunutkaan tähän elokuvaan. Kaikki on suunniteltu myös silleen, että ikään kuin tulee semmoinen yhtenäinen visio. Joo. No, palataan pikkusen takaisinpäin. Sä puhuit tästä elokuvan niin kuin lavasteiden tekemisestä ja tehtiin sinne aidoille paikoille tai näin, niin onko se sitten semmoinen, että sinne pääsee käymään jossain kohtaa? Et Pompalla, nyt se aukeaa nyt keväällä, että sinne pystyy menemään, niin siellä järjestää myös Kalevala-teemaisia niin kuin tapahtumia, siellä pystyy menemään, siellä on illallisia, siellä on erilaista musiikkia ja muuta, että ne tulee niin kuin käyttämään tämän hyväkseen, että se on niin kuin Suomestahan periaatteessa on vähän niin kuin puuttunutkin tällainen paikka, että on ollut Kuhmossa ja muualla on ollut jotain, mutta ne on ehkä ollut enemmän tämmöisiä niin kuin honkarakennetyylisiä ratkaisuja, että nyt ne on niin kuin ihan niin kuin autenttisia ja meiltä jää myöskin, että siellä ei ole pelkästään seinät, että meillä jää myös nämä rekvisiitat ja vaatteet ja kaikki jää sinne, että siitä niin kuin he yrittävät Pohjois-Karjalan osuuskauppa ja S-ryhmä niin kuin lähteä kaupallistamaan sitä. Että se oli, itse asiassa ilman heitä tätä leffaa olisi pystynyt tekemään, että ne oli niin isosti mukana näiden lavasteiden rakentamisen maksuissa mukana. Joo. No täytyykin sitten varmaan mennä, kun itse on S-ryhmällä töissä, niin kyselemään, ja pääseekö sinne halvemmalla työntekijät katselemaan. Joo, kannattaa, että keväällä se aukeaa. No niin, mahtavaa. No miten sitten elokuvan roolitus? Oliko sulla alusta asti mielessä Kullervon tai Kuntamon? Ei. Me oltiin nyt, Elias pystyy sulle kertoa vielä tarkemmin, mutta oli niin kuin todella iso. Roolitukseen käytettiin puoli vuotta aikaa ja Eliaskin taas käydä 5 kertaa koekuvauksissa. Et mulla on ollut tapana, että eka mä niin kuin etsin sitä roolihenkilöä ja sitten se niin kuin tulee sen jälkeen niin kuin vähän alaspäin sitten ehkä niin kuin 4-5 ja lopulta 2-3 ja sen jälkeen mä sitten kun Eerohan on kanssa on tehnyt aikaisemmin, että Eero oli niin kuin selkeämpi valinta tähän, niin sitten mä otan myös niin kuin rupean kuvaamaan sen toisen näyttelijän kanssa ennen sitä lopulta, että löytyy tämmöistä niin kuin kemiaa ja tällaisia asioita, että kaikki näyttelijät on niin kuin käynyt jonkin sortin niin kuin koekuvaukset läpi niin tähän, ja varsinkin tuohon Kullervon rooli oli niin kuin aika pitkäkielistä, että melkein niin kuin kaikki suomalaiset näyttelijät niin käytettiin ja tätä kävi läpi, ja sitten tietysti Ilmarisen rooli oli myöskin isot koekuvaukset, ja siihen kävi tosi paljon porukkaa, ja useimmat kävi 3-4 kertaa. Joo. No, miten sitten, kun tosiaan kotimainen elokuva, niin kävikö mielessä jossain vaiheessa tehtäisiin ihan suoraan kansainvälisillä markkinoilla ja englanniksi, vai oliko se just se, että... Mä jotenkin koin sen niin kuin tärkeänä, no siis jos joku olisi heittänyt 50 milliä pöytään ja sanoi, että englanniksi, niin helvetissä mä olisin tehnyt. Et en mä nyt rupea tässä kuitenkaan jeesustelemaan. Mutta kyllä se oli mulle tosi tärkeää, että tehtiin suomeksi. Tämä on kuitenkin meidän kansalliseppos, siellä on niin rikasta kieltä. Mitä on niin kuin mukana. Että tähän dialogiin käytettiin myös paljon aikaa, koska mä halusin, että se olisi myös vähän niin kuin ymmärrettävämpää, että sitä modernisoitiin jonkin verran, mutta siellä on kuitenkin vielä Kalevalastakin aika paljon replikointia ja muuta, mutta
Tähän aukesi mahdollisuus tehdä tämä suomeksi, ja kyllä mä siitä halusin pitää kiinni. Joo, mä itsekin en ole Kalevala lukenut, tiedän sieltä asioita ja jotain... Lasten Kalevala on hyvä, siitä pääsee nopeasti kiinni. No täytyy varmaan meidän lasten kanssa ruveta sitä sitten katsomaan, mutta kyllä sieltä oli ihan selvästi sellaisia asioita, mitä tunnisti niin kuin Kalevalaan liittyen, sitä niin kuin dialogiin, mutta sitten tietty tapahtumiakin ja näin, mutta kuinka paljon sä itse lähdit niin kuin kirjoittamaan sitä Kullervon tarinaan tähän ja kuinka paljon... Siis tosi paljon, että kyllä tässä niinku dialogit ja muut on niinku käytännössä katsottuna on niinku 80-90%. Ja siihen käytettiin tosi paljon aikaa, että siinä me oltiin tarkkoja, että tässä elokuvan aikanahan niin näkyy se, että kristinusko on just tulossa, mutta näille Kalevan ihmisille ei ole vielä tullut, että kaikki uskontoon liittyvä terminologia on poissa. Sitten se oli jännä, mitä huomattiin, että mä niin joka sanasta kävin katsoa niin sanan historiaa, niin tosi paljon semmoisia sanoja, mitä nyt ei tule mieleen just tällä hetkellä, mutta siis jotain tämmöisiä niin kuin jätkä ja ukko ja ihmeellisiä niin kuin teurastus ja jotain tällaisia sanoja, niin todella monet sanat on tullut itse asiassa tukkijätkiltä 50-luvulta. Että semmoisetkin sanat, mitä mä luulin, että tämä on pakko olla todella vanha, niin sen historia oli kuitenkin tukkijätkiä. Eli niin kuin suomen kielessä, mitkä ajattelee, että nämä on varmaan jotain kansanperinteen sanontoja, niin ne olikin itse asiassa 50-luvulta tukkijätkiltä. Että no ilmeisesti on aika vauhdikasta porukkaa, että niillä on ollut sana käytössä ja hyvin kiinnostavasti. Joo. No miten sitten Kalevala epoksena, siellä mennään tämmöiseen vähän fantasiasuuntaan, mutta tästä on selvästi otettu, vähän karsittu sitä pois. Joo, on itse asiassa niin kuin oikeastaan kokonaan. Et mä oon jättänyt niin kuin sen magiikan ja mä oon jättänyt niin kuin ne uskomukset niin kuin metsähenkiin, hiiseihin, paraan, niin kuin Tuonelaan, Sotkan selässä lennetään Tuonelaan ja näihin uskomuksiin, että mikä niinku on nämä niinku uskomukset, ne mä oon jättänyt, mutta kaikki fantasia mä oon niinku karsinut pois. Että se on myös niinku tärkeää mun mielestä on myös se, että se tekee niinku tiukan rajauksen ja sitten pysyy siinä, että se ikään kuin se elokuvan kokonaisuus pysyy kasassa, että sen fantasia, että se on oikeastaan semmoinen lopullinen niin kuin ajatus oli siitä, mikä selkeytti sekä mulle että myös muille tekijöille, oli se, että mä ajattelin, että Lönnrot on kiertänyt jossain, ja jossain se on kuullut tämmöisen tarinan, tai useammassa paikassa, että tällainen on oikeasti ollut, tällainen poika on ollut ja tällainen, eli me niin kuin mentiin realismiin siinä suunnassa. Että ainahan elokuva on niin kuin vähän nostettua realismia, että tämä ei ole silleen, että tämä on kuitenkin, niin kuin, tämä on varmaan mun viihdyttävin, ellei elokuva, että tämä on niin kuin kuitenkin, tässä on sitä viihdearvoa myöskin nostettu, niin, mutta joo, fantasia mä nyt jätin pois. Se tietysti, jotkut varmasti kaipaa sitä, mutta tällä kertaa näin. Joo. No, miten sitten, onko lähdetty jo suunnittelemaan jatkoa mahdollisesti? No siis ei ole hirveästi suunniteltu, mutta siis ihan sen takia vaan, että näistä niin kuin elokuvista ei koskaan tiedä. Että jos hyvin menee, niin oma niin kuin Sammon ryöstöä miettinyt. Se on toinen, mikä on selkeä tarina. Joo. Siihen voisi ehkä sitä magiikkaakin lisätä, niin kuin sitten, mutta se on semmoinen selkeä kiinnostava tarina. Että kyllä mä oon sitä niin kuin pallotellut, mutta otetaan ihan rauhassa ja katsotaan, miten leffa menee. Että ja sitten, mutta siis Kalevalahan on kirjana, että kyllä sieltä niitä tarinoita. Ja sitten se, mikä siinä on myös siinä Kalevalassa tosi kiinnostavaa, on se, että kun ne ei ole pelkästään tarinoita, että siinä on niin kuin äärimmäisen kiinnostavia henkilöitä ja hahmoja. Että siinä on tämmöisiä useampia sankaritarinoita ja useampia myyttisiä hahmoja, niin se on, niin kuin, se on silleen kyllä todella kiehtovaa. Nyt kun saatiin niin kuin peli auki, niin kyllä mä tosi mielelläni tekisin, mutta mä eka ainakin lomailen aika pitkään. Katsotaan sitten, mitä tehdään. Mutta onko tämä semmoinen esimerkiksi, että jos halutaan tehdä oikein paljon, niin ehkä joku toinen tekijä, vai haluatko sä pitää nimenomaan itselläsi? Kyllä minä teen kaiken. No en mä nyt tiedä. Se on varmasti ihan tervetullut, että joku muukin näitä tekisi. Näitä hankkeitahan on ollut Kalevala ympärillä niin kuin silloin, kun silloin 15 vuotta sitten, ja nytkin mä ainakin kuulin 3-4, että niitä on ollut TV-sarjoja ja muuta, että me saatiin nyt tämä rahoituspuoli niin kuin handlattua, että niin, mutta mä oon niin kuin mä oon ajatellut, että jos näitä tehdään, niin minä teen sitten jatkossa. Jos joku muu haluaa tehdä, niin ei mulla sitä mitään vastaa. Ihan, se on, mun mielestä se on niin auki tulkinnoille, että ihan kiinnostavaa nähdä jonkun muukin tekemiä. Joo, kyllä. Ja kysytään
vielä... Mutta mä en kyllä tuota kellekään mulle. No, just meinasin kysyä, että jos rupean tekemään. Ei, mä aina yleensä kysyn viimeisenä kysymyksenä, että tuleeko katsottu paljon elokuvia? Ehditkö sä katsomaan tai mitä oot katsonut viime aikoina? No, nyt on otollinen aika kysyä, kun on ollut just joululomat, että mä katsoin 2 leffaa päivässä, mutta mä oon ollut kyllä sinefili, että mä olin viikonloppuna katsoa Sentimental Value-leffa teatterissa ja sitten Wicked 2 mun tytön kanssa, että kyllä mä käyn ja niin kuin vähän tuossa alussa puhuttiin myös se, että mä käyn leffateatterissa katsomassa, että tietysti tulee, että aika paljon sitten tulee myös katsottua niitä, mitkä tietää, että on hyviä, mutta kyllä jouluaikana, kyllä mä tosi paljon, että mulla on ainoastaan ollut silloin, että silloin kun mä itse asiassa niinku kuvaan tai mä oon niinku keskellä sitä ikään kuin sitä mun vision toteuttamista, niin silloin mä pyrin välttämään, koska mullekin on muutaman kerran tapahtunut silleen, että joku on vaikuttanut. Joo. Ja mä en muista, mistä se on, ja mä luulen sitä mun omaksi ideakseni, ja sitten mä katsoin jotain leffaa, että ei vitsi, mä pöllinkin ton vahingossa tosta. Joo. Ja siis viittauksia muista elokuvista, sehän on ihan varastaminen, sehän on ihan yksi osa tätä työn tekemistä. Mutta silloin, jos se on liian lähellä sitä ikään kuin, niin silloin se saattaa olla niinku liian selkeää, että kyllä sitä pitäisi niinku omat ideat. Mutta joo, mä oon sinefili, mä katson leffoja ja on monta tuhatta DVDtä, Blu-rayta kotona. Näin olen ymmärtänyt kyllä. Joo. Hei, todella mahtavaa. Joo, kiitos oikein paljon. Joo. Okei. Elias Salonen ja Eero Aho. Kalevala, Kullervon tarina. Kertokaas ensimmäisenä, miten te päädyitte mukaan tähän leffaan. Antti vähän vihjaili, että oli jonkun moistakin isompaa Kullervon etsimistä, niin sanotusti. Pitää paikkansa. Se oli varmaan tammikuu 23, kun roolittaja Tutsa Huuhka soitti, että teinkö self-tape. Ja mä tein. Sen jälkeen oli joku kuukausi siitä, niin tavattiin Jokisen Antin kanssa ja käytiin läpi, että jos roolin saisi, niin mitä se tarkoittaisi käytännössä, mitä valmistautumista ja muuta. Ja sen jälkeen alkoi koekuvausrumba, joka oli mun mielestä ainakin 3 rundia koekuvauksia, ja sitten 2. päivä toukokuuta tuli puhelu, että mä oon saanut roolin. Joo, no mites? Mua ihan pyydettiin tähän. Joo, ero ei enää koekuvaa. Ei tarvii, se on vaan, tuletko? Ei enää näin vanhana. Voisitko please tulla? Koekuvauksia. No mites Kalevala on tuttu teille? Onko tullut luettua tai... No, mä oon sitä ikäpolvea, että meillä piti vielä koulussa lukea sitä, mutta ehkä mä oon tutustunut enemmän siihen ton Haavikon Rautaajan kautta. Muistan sen TV-sarjan silloin hyvinkin ja niin kuin sitä kautta enemmän siihen tarinaan. Siinähän nyt ei Kullervosta ole mitään, mutta muihin näihin storeihin. Ja on tietysti varmaan Kalevalat on niin kuin Akseli Gallelan tauluja ja tuommoisten kautta. Onhan sitten nyt kaikki tehnyt tai Sibeliuksen musiikin tai tämmöisten kautta se on tuttu. Joo. Mulle oli tuttu Koirien Kalevala ja ja sä oot siltä pohjalta valmistautunut tähän rooliin. Joo, harmi, että siitä ei ollut Kullervo. Mutta joo, kyllä mä olin Skidin aika kova Kalevala-fani. Se oli musta makea tarina, kun siinä oli kaikkia noita hirviöitä ja muuta. Mä muistan, että mä oon tehnyt kuviskoulussa sen hauenleukaluisen kanteleen, mä oon tehnyt savesta. Onko se sulla vielä? Varmaan se löytyisi jostain, mutta ei ole nyt mun kalliokodissa kyllä. Ei tullut mukaan. Ei tullut mukaan. Mutta sitten moneksi vuodeksi Kalevala sit unohtui ihan täysin, että sit vasta kun sai tämän roolin, niin sit rupesi paneutumaan ihan huolella. Joo, eli tuliko luettua useammat kerrat vai... Tai siis tuli luettua? Tuli luettua. Kyllä mä luin Kalevalan kokonaan ja sitten paljon eri versioita tuosta Kullervosta, kun siitä on tehty vaikka ketkä ja tietysti kuuntelin Sibeliuksen Kullervoa ja luin myös kaikki jotain tulkintateoksia niin kuin Kalevalasta, että miten ihmiset on sitä tulkinnoita. Joo. Miten sitten teidän hahmot, mistä te lähditte niin kuin valmistautumaan tähän? Oliko
oliko käsikirjoitus vaan niin selkeä, että ei tarvinnut paljon miettiä vai? Olihan se käsikirjoitus selkeä. Sitten käytiinhän me Antin kanssa paljon läpi noita kohtauksia ja käytiin yhdessäkin kolmistaankin noita meidän juttuja läpi ja minkä tyylistä Antti haluaa siitä. Ja sillä oli hyvin selkeä visio siitä, että sitä oli helppo lähteä toteuttamaan. Mä oon sanonut, että hyvä ohjaaja on semmoinen, joka asettaa tiukat rajat, mutta niiden rajojen välillä voit toimia sitten tavallaan millä tavalla haluat. Niin se helpottaa näyttelijän työtä todella paljon. Joo, siis juuri näin. Mä muistan, meillä oli treenejä tietysti ennen kuvauksia. Ja toi ei ole niinku mitään ihan vaikka yksinkertaisinta kieltä, mitä tuossa leffassa puhutaan. Niin muistan, että Antti oli mulle silleen, että kuuntele, miten Eero puhuu, miten se rytmittää ja painottaa. Niin, siitä mä lähdin ottaa mallia. eli tee mitä Eero tekee. Tee mitä Eero tekee, niin hyvin menee. Joo, hyvä. No miten sitten tämä on tämmöinen melko vaativakin elokuva, on tämmöinen paljon taistelukohtauksia ja näin, niin mites semmoisten tekeminen vai tekikö jotkut muut sen kaiken? Ei, kyllähän me itse harjoiteltiin siihen. Meillä oli hyvät slovakialaiset stunt-koordinaattorit, jotka ihan alusta pitäen, miten sä pidät tuota miekkaa kädessä ja miten sillä lyödään. Ja ihan vuosaarilaisessa painisalissa harjoiteltiin sitä aluksi ja sitten ne oli itse tehnyt ne koreografiat niin, että me saatiin heidän tekeminään myös se video, mitä siinä pitää tehdä ja miten pitää liikkua ja sitä myöten treenattiin. Ulkomailla ne olisi treenannut vissiin, sanoiko Lubo, että 3-4 kuukautta treenattu tommosia noin vaikeita taisteluja, me treenattiin 3 viikkoa. Eli johtuu siitä, että suomalaiset on vaan niin paljon parempia. Ehkä Suomessa on rahaa sen verran vähemmän. Mä luulen, että siitä ehkä enimmäkseen. Joo, ja sitten kyllä meillä oli puhelimessa tietysti kaikki nuo videot, mitä me tehtiin, niin aina kun oli sit vapaa-aikaa, niin niitä kävi vaikka yksin hotellihuoneessakin läpi, niin kuin yritti muistella. Ja kun Antti halusi noista kaikista taistelukohtauksista periaatteessa semmoisen yhden pitkän oton ensin, ja sitten sen jälkeen niin kuin yksityiskohtia siihen, niin kyllä se varsinkin se meidän lopputaistelu on, kun se varmaan kestää, kauas se nyt kestää sitten 1,5 minuuttia, niin kyllä siinä saa aika tarkkaan, vai on se pidempi ehkä, tuntui 1,5 vuodelta, mutta... Joo, sitä tehtiin yksi kokonainen päivä. Joo. Mä ajattelinkin, kun elokuvalla oli kestoa yli 24 tuntia, että se on se lopputaistelu pelkästään. Se on se, joo. Selvä. No miten sitten, tämä on elokuva, missä paljon heilutaan ehkä niin kuin ilman paitaa ja näin, oliko kovaa treeniä sitten, saa sellaisen kuntoon, pääsee näyttelemään ilman paitaa. Meillä oli PT Juha Silmennoinen, joka teki harjoitusohjelmia ja vaihteli niitä, ja meillä oli erittäin rankka ja innoittava ruokavalio, mitä piti noudattaa. Että muistan, että kuvauksissa saatiin joku rasia aina, missä meillä oli jotain pähkinöitä ja jotain niitä mangolastuja. Joo, ne oli meidän söi kivoja leipiä ja nakkipiiloja ja makkaroita. Me vedettiin tuommoista. Joo, ja sitten lounaallakin oli. Me saatiin joku oma ruoka, mikä oli jotain valkoista kalaa ja riisiä ilman mitään kastikkeita tai suolaa. Se oli kyllä se oli aika rankka. Niin, että Ronkasen Rane, joka kuvaaja tässä, niin kun mä oon tehnyt sen kanssa muutaman leffan, sanoi, että se on nähnyt mua ikinä niin vihaisena, kun siitä, että oli niin kova nälkä koko ajan. Ja myös Kososen Krista tapasi meitä, niin sanoi, että olkaa hiljaa, että ette puhu mistään muusta kuin ruuasta. Oliko se sitten sellainen, että siitä sai sen vihan tähän elokuvaan esimerkiksi Kullervon kohdalla, että kauhean nälkä koko ajan, niin ammennettiin sieltä. No mä en ole miettinyt noin, mutta voihan se olla, että siitä on joku pieni oma twisti. Se ei ainakaan hankaloittanut sitä siis juuri ilmaisua. Joo, no tuossa oli juttu, että nämä lavasteet tehtiin ihan oikeasti ja niihin pääsee niin kuin muutkin katsomaan paikan päälle, kokemaan sinne. Mitäs mieltä te olette tämmöinen niin kuin isot megalomaaniset lavastukset siellä? No se oli huikeita, esimerkiksi se Untamon talo, missä me kuvattiin meidän yhteisiä kohtauksia, on täysin niin kuin autenttinen sieltä sisältä. Että se on näyttelijälle tietysti ihan loistava, kun sä vertaat studioon, jossa yksi seinä puuttuu ja katossa on lamppuja, niin tuossa ei ole mitään semmoista. Sun ei tarvitse kuvitella tavallaan niin kuin mitään, ei tulta, ei mitään astioita, eikä kylmääkään, koska siellä oli helvetin kylmä. Ja niin tavallaan sä saat siitä, se helpottaa, kun sun ei tarvitse semmoisia asioita miettiä ollenkaan. Todellakin, kyllä ylipäätään toi
niin kuin luonto ja toi maailma, mikä tuohon luotu, niin on vähän niin kuin yksi roolihahmo, että se on jotenkin... Kyllä, toi iso toi luonto varsinkin Jep. ja noi lavastukset kanssa, että se Jep. on niin kuin yksi osa tuota leffaa, Joo, iso osa. siis ihan helvetin hyvää duunia on kyllä lavastusjengi tehnyt. Kyllä. No miten sitten teidän keskenäistä näyttelemistä elokuvassa? Te olette elokuvassa todella paljon keskenään. Millaista oli näytellä toinen toisensa kanssa? Hienoa oli näytellä. Meillä oli ihan mahtavaa. Mä oon sanonut jossain haastattelussa aikana, että kysyttiin minkälaiset välit teillä oli. Varmaan vähän semmoinen niin kuin isä- ja poikasuhde siinä syntyi. Mehän ei aikaisemmin tätä ennen hirveästi tunnettu toisiamme, mutta on tavallaan punttitreenien ja miekkailutreenien myötä sitten tavallaan tutustuttiin. Ja varmaan tämmöinen isä-poikasuhde säilyy koko loppuiän. Niinpä, ehdottomasti. Ja kyllähän se niin kuin oli, että tällaisen konkarin kanssa pääsee tekemään töitä, niin kyllä se oli niin kuin ihan korvaamaton apu. Ja että jos oli jotain haasteita kuvauksissa, niin siellä kyllä apu löytyi aina aika läheltä. Eli hyvä isäpoikasuhdet ja pikkusen puukolla kylkeen ja Niin, näin. Niin, parempi sitten isä-poikasuhde näin niin kuin privaatissa kuin kankaalla. Kyllä, juuri näin. Okei. No kysytään tähän vielä loppuun, että kerkeettekö te katsomaan elokuvia tai tuleeko katsottu ja mitä mahdollisesti viimeksi olette nähnyt? Tulee katsottua, mutta sitten tavallaan kun on lapsia ja töitäkin, niin sitten harvemmin pääsee sinne leffateatteriin. Yleensä se jää siihen suoratoistoon telkkarista katsomiseen. Että viimeisenä on katsonut ton, mikä tämä Pygmalionista tehty leffa nyt on, missä on Rex Harrison ja Audrey Hepburn. Mikä sen leffan nimi nyt on? Tämä vanha leffa. Osaako joku auttaa? Missä se sitä nuorta tyttöä kouluttaa puhumaan oikein. Ja mikä sen leffan nimi on? Se on siis Pygmalion Storyn mukaan tehty leffa. Lapsi halusi katsoa sen, niin sitten katsottiin sitä jostain suoratoistosta. Joo. Mä sanon kohta sen leffan, kun mä muistan. Joo, ja nyt tulee varmaan sanomista, kun ei itsekään muista. Niin. Leffahullu kanava. Ja Kyllä nimenomaan. Joo. Mä oon viimeksi, mä oon katsonut paljon sarjoja, mä oon ollut vähän lomalla tässä, mutta leffoi, niin Sentimental Value, aivan huikea hyvä leffa, näin se just. Kävit sä teatterissa ihan katsoa? Kävin, joo. Ja sitten mä oon kattonut joululomalla, mä katsoin Pirates of the Caribbeanit ja nyt mä aloitin Taru Sormusten herrasta. Musta se on niinku, siis, tosi kiva ollut tehdä tommosia niinku leffamaratoneja. Katoin mä myös Harry Potterin, ne 2 viimeistä osaa. No ne. Toimii Ne tuli aina. jossain joululomalla. Joo, ne tuli telkkarista ja meillä lapsien kanssa katseltuun kyllä monet kerrat. Me ollaan katsottu moneen kertaan, mutta nyt se taisi olla niin, että mä jäin vaan katsoa sitä. Joo, mä katsoin ne viime vuonna. Joo, kyllä, mahtavaa. Ja itsekin täytyy just sanoa, että Finkino mahtavasti järjestää pari viikon päästä Sormusten herran maratoni, kaikki 3 putkeen pidennettynä. Itse ajattelin, että täytyy koittaa istua se, mitä se on, 11,5 tuntia. Niin... Joo. Harmi, kun mä en katoin jo ne. Niin, no, mutta eikö se teatteri aina äkkiä? Kyllä, totta kai. Joo. Hei, mahtavaa, oikein paljon. Kiitos tästä. Yes, Kiitos. Kiitos.